Noin, eli tosiaan täällä nyt sitten GeoGebran puolella tehdään vähän tuommoista tilastollista lyhyttä tutkimusta. Eli ensinnäkin, miten mä oon saanut tänne tämmöisen taulukkolaskentaohjelman, niin täältä näytä ja taulukkolaskenta, niin se lisää tuommoisen ruudun tuohon näkyviin. Ja mä oonkin sinne valmiiksi jo laittanut vähän lukuja. Nyt me voidaan sulkea tästä tämä koordinaatistopiirtoalue tuolta sulje. Samoin algebra, ei me sitäkään nyt tässä tutkielmassa tarvita. Saadaan vähän lisää tilaa tälle meidän taulukkolaskentaohjelmalle. Eli tänne on nyt valmiiksi laitettu tutkittava asia. Tutkittavana asiana voi nyt olla mikä tahansa, mutta tässä tapauksessa ne vastausvaihtoehdot on 3, 6, 9, 12 ja 15. Eli esimerkiksi jotain lukumääriä, eri asioiden lukumääriä on nyt siinä tutkittu. 45 on vastannut tämän 3 ja vaikkapa 32 täällä on nyt sitten vastannut tämän vaihtoehdon 9. Ja täältä nyt sitten näyttää nämä frekvenssilukemat. Nyt me voidaan helposti tästä heti lähteä piirtämään, jos halutaan, niin semmoista pylväsdiagrammia ihan täältä tutkittava asia maalaamalla. Eli nämä luvut, se asia mitä me tutkitaan, niin sitä osoittavat luvut maalataan tällä tavalla raahaamalla laatikoksi. Sen jälkeen valitaan täältä yhden muuttujan analyysi, koska meillä on nyt vain yksi tutkittava asia. Mutta nyt meidän tarvitsee sitten lisätä tähän ruutuun nämä frekvenssit jotenkin. Ja sitä varten valitaan täältä tämä rataskuva, eli asetukset, ja vaihdetaan täältä, että meillä ei ole pelkästään raakadataa, vaan meillä on ihan data ja frekvenssi, eli yhtä tuommoista vastausta voi olla useampi kappale. Näin. Tähän nyt sitten saadaan ne frekvenssit ihan täältä taas maalaamalla, ja sitten täällä on tämmöinen nyrkin kuva, lisää valinta, niin se lisää ne maalatut siihen sitten automaattisesti. Nyt me voidaan analysoida, tuoda täältä vähän näkyviin paremmin tätä lopputuotosta. Ja siinä näkyy meidän pylväsdiagrammit. Esimerkiksi 9 vastausta on nyt sitten näin paljon, että se nousee se palkki näin korkealle. Me huomataan, että ensimmäistä vastausta on kaikista eniten ja viimeistä, eli vastausta 15 on kaikista vähiten vastattu. Mutta nyt jos me halutaan esimerkiksi tietää, että mikä on näiden kaikkien vastausten keskiarvo, niin täällä on tämmöinen matematiikkanäppäin, näkyy tämmöinen sigma-merkki ja X, niin siitä kun painetaan, niin tähän viereen tulee tämmöiset matemaattiset valmiit toiminnot, mitkä nyt pystyy noista luvuista ohjelma helposti automaattisesti laskemaan. Se kertoo meille, että ensinnäkin se kertoo meille sen, että 138 kappaletta on vastauksia yhteensä, eli jos me lasketaan nämä kaikki frekvenssit yhteen, niin 138 on niitä yhteensä. Keskiarvo, vastausten keskiarvo, ja nehän on tietenkin laskettu nyt sitten näistä luvuista, 45 kappaletta 3 plus 33 kappaletta 6, laskettu ne kaikki yhteen ja jaettu tällä 138, niin 7 on vastaus, eli keskiarvoinen vastaus tässä tilastossa. Sitten täällä on näitä muitakin mediaania, hajontalukuja, myös näkee suoraan sitten tästä.